Ruislinnun laulu korvissani. Tähkäpäiden päällä täysi kuu. Kesäyön on onni omanani. Kaskisavun laaksot verhouu. En mä iloitse, en sure huokaa. Mutta metsän tummuus mulle tuokaa. Puunto pilven, johon päivä hukkuu. Siinto vaaran tuulisen, minukkuu. Tuoksut vanamon ja varjot veen, niistä sydämeni laulun teen. Sulle laulan, neiti kesäheinä, sydämeni suuri hiljaisuus. Uskontoni soipasäveleinä. Tammenlehvä seppel vehryt kuus. En mä enää aja virvatulta. Onpa kädessäni onnen kulta. Pienentyy mun ympär elon piiri. Aika seisoo. Nukkuu tuuliviiri. Edessäni hämäräinen tie, tuntemattomahan tupaan vie.